Tervehdys. No niin, tässä ajattelin tehdä vähän tuoteesittelyä tuota Husqvarna XCOM R Radio. Tää on tuommoista viihde, mikä viihdeyhdistelmä kypäräsysteemistä. Joo, tuossahan se on tuo Husqvarna Technical kypärä ja sitten on tuo XCOM R nuo radio kuulosuojaan kautta Bluetooth-yhdistelmä. Radioihin kuuluu ihan hyvin. Ja arja korise vaan vielä. Niin. Näitäkin ihan on monenlaisia markkinoilla tänä päivänä. Tää taitaa olla tää paketti jotain 4-500 onkohan tämä. Josta on varmaan sopi halvemmallakin. Niin. En nyt uskalla sitä hintaa sanoa ihan tässä, kun en muista sitä. Niin. Stiilillähän on joku vastaava Bluetooth-malli. Mut siinä on muuten samanlainen, mutta siinä ei ole radioa. Ja tässä on tuo radio ja sitten pystyy puhelimen yhdistämään tai jonkun MP3-soittimen ja puhelut pystyy ottamaan ja siis Bluetooth-yhteyssysteemiä. Minä nyt en niistä niin älyä mitään, mutta jotta kuitenkin on. Jo Spotifyta on kuunnellut ihan hyvin toimii me tässä. Yllättävän hyvin toimii, vaikka ei mulla edes oo se premium eikä mikään semmonen, että se vaan on jotta kappaleita siltä peräkkäin tulee, niin. Ja radiot siis kun tulee kuunneltua, niin. Radiohan tässä pelaa kans hirmu hyvin, niin kuin vanhoissakin noissa Husqvarnan niissä radiokuulokkeissa, niin radiohan niissä pelasi hyvin. Niin tuota, ja kypärähän on muuten ihan tommonen lyhyt lippane ja on takana rattisäätö, että nopea on tuota säätää tää kypärä ja kevyt ja nahka ikinauhaa ja tämmöstä hyvää sisusta tässä, että ei oo kovaa päässä ja tuohon voi pistää laittaa ne sen mikrofonin pystyy laittaa, se on mulla hommauslistassa on ja tuohon pystyy tuon otsavalon laittaa, siinä on paikka. Eli Petseli Pixa 3 menee siihen suoraan. Ja ainut heikko kohtahan tässä kypärässä on ehkä ollut tää visiiri. Mulla oli tää teknikalikypärä oli aikaisemminkin, mutta ei ollut noita XCOM-kuulokkeita, niin oli ne perus radiokuulokkeet, niin toimi niilläkin ihan hyvin ja toimiihan se niillä kuulosuojimilla ihan samalla, ei siinä ole mitään ongelmaa. Ja näin taittaa Peltorin kuulokkeet käyvä kanssa, jos joku haluaa, niin tuosta vaan irrottaa nuo, tuolla on se, niin taittaa Peltorin kuulokkeetkin jotkut täyttää näissä. Niin. Tämä visiiri on ehkä kaikkein heikoin lenkki näissä, niin mulla edellisestä hajosi tuo visiiri melko uutena. Tulikohan joku oksa siihen, niin se löi täältä tuota jousta poikki ja näitä hajosi näitä muovirimpulaosia, niin sehän niin kun hajoaa tuo, niin ei se kun laittaa vaan sen perusvisiirin sen maksi. Saitti, mikä on näissä palansa kypärissä, Huskin kypärissä vakiona, niin sen laittaa, niin se on ihan toimiva kampe. Kampe tuota ja mut silloin pitää vaihtaa tää adapteri tähän, eli se ei käy tähän, kun se tulloo tähän adapteriin, tulloo kiinni se vanhan mallin visiiri, se sanka, niin tää pitää vaihtaa, mutta eihän se kun ostaa vaan ja vaihtaa tuon. Kun tämä uusi visiiri on kiinni tuota ihan omana yksikkönä, että se ei tule tähän niin kuin funktionaalia näissä vanhemmissa balansikypärissä, niin se tuli tähän adapteriin kiinni se sanka. Se raivaus, tai se visiiri, se sanka, missä sitten toimi. Se on yksinkertainen visiiri, se kyllä pelaa. Siinä ei ole noita hienoja muoviosia, mutta hyvä visiiri silleen, niin kauan kuin kestää. Ja onhan tuo vielä, kun tää kuukauden mulla on ollut käytössä. Ja ihan hyvin tää kestää. Ja totta kai, että tota lunta kerää tuohon jäätää. Sillähän nyt ei maha mitään. Ja tuota valon läpäisykykyhän tuossa on hyvä.
että kyllä näkee, että ei ole mikään tumma sillä tavalla, että ihan asiansa ajanut. Mutta hinnasta en uskalla sanoa mitään. Mutta on varmaan yli 400. Katoinkohan joku 489. Tämä teknikallinen kypärä taitaa olla jo tässä on 20-30 luokkaa. Mutta silloin ei tule noita kuulokkeita, että se tulloo niillä peruskuulokkeilla. Että ei tule mitään muuta kuin kuulosuojaimet vaan ja tuo visiiri ja tuo talavi tai tuo niskaläppä ja itse kypäräosaani. Mutta eipä siinä mitään. Hommatkaahan kypäriä ja tehkää turvallisesti. Se on morjens.